Oppitunti 1. Mausteiset valinnat. Olen syönyt tässä ravintolassa aiemmin, ja heidän nimikkoannostensa laatu on poikkeuksellisen hyvä. Olen kuullut, että sichuanilainen pippuriruoka on hyvin tulinen. Uskotko, että minä nautin siitä? Se on melko mausteinen. Nautit siitä varmasti, jos arvostat monimutkaista ja eloisaa makuprofiilia. Kokeilenpa sitten, onko teillä muita suosituksia alkupaloistamme. Tryffelillä täytetyistä nyyteistä on paljon hypeä, ja ne ovat paikallisten ruokakriitikoiden suosikkeja. On kiistanalaista, pitäisikö perinteisiä reseptejä muokata niin kalliilla ja moderneilla ainesosilla. Uskon, että kulinaarinen innovaatio on välttämätöntä todella maailmanluokan ruokailukokemuksen kehittymiselle. Pyydän myös kannullisen jasmiiniteetä täydentämään pääruuan tulisuutta. Se on erittäin viisas valinta. Tee tarjoaa virkistävän kontrastin mausteiden voimakkuudelle. Pitäisikö meidän tilata myös höyrytetty merivassi jaettavaksi kevyempänä vaihtoehtona? Merivassi valmistetaan inkiväärin ja kevätsipulin kera, mikä antaa sille erittäin herkän ja maukkaan tasapainon. Odotan innolla, että pääsen kokemaan näin monipuolisen makuvalikoiman yhdellä istumalla. Ruoan esillepano on myös merkittävä osa kokonaisvaltaista esteettistä kokemusta. Olen huomannut, että ravintolan sisustus heijastelee erittäin hienostunutta ja modernia teemaa. Se luo tunnelman, joka sopii täydellisesti muodolliseen ja ikimuistoiseen keskusteluiltaan. Kirjaan näiden ruokien nimet muistiin, jotta voin suositella niitä kollegoilleni. Olen iloinen, että olet avoin uusien ja haastavien makujen tutkimiselle illallisellamme. On aina ilo laajentaa kulinaarisia näköalojani asiantuntevan ja harkitun ohjauksesi avulla. Annan tarjoilijalle merkin, jotta voimme tehdä tilauksemme ja aloittaa aterian. Oppitunti 2. Vanhempien neuvot. Huomaan usein pohtivani vanhempieni syvällistä vaikutusta ammatilliseen etiikkaani. Yritän elää niiden standardien mukaan, jotka hän on minulle asettanut koko elämäni ajan. Sinun tulisi aina noudattaa vanhempiesi neuvoja, vaikka ne tuntuisivat perinteisiltä tai vanhentuneilta. Ikätovereideni keskuudessa on vallalla käsitys, että täytyy kulkea polku täysin perheestä riippumattomana. Vaikka itsenäisyys on elintärkeää, edellisten sukupolvien viisaus on kiistanalainen, mutta arvokas resurssi. Itse tehtyyn menestykseen liittyy paljon hypeä, mutta uskon, että olemme kaikki kasvatuksemme ja tukemme tuotteita. Olen oppinut, että resilienssi on ominaisuus, jota usein mallintavat ne, jotka kasvattivat meitä huolella. Uskotko, että meillä on moraalinen velvollisuus siirtää nämä arvot seuraavalle sukupolvelle? Se on tehokkain tapa varmistaa vakaan ja periaatteellisesti toimivan yhteiskunnan jatkuvuus. Muistan aina isäni korostaman rehellisyyden ja ahkeruuden tärkeyden. Nämä ovat ne perusominaisuudet, jotka erottavat sinut valitsemassasi ammatillisessa ympäristössä. Olen kiitollinen, että meillä oli tilaisuus keskustella näistä henkilökohtaisista asioista niin rauhallisessa ympäristössä. Hiljainen ympäristö mahdollistaa vilpittömyyden, joka usein katoaa arjen kiireessä. Kirjoitan tänä iltana äidilleni kirjeen ilmaistakseni kiitollisuuteni hänen jatkuvasta tuestaan. Se on erittäin huomaavainen ele, jota hän epäilemättä vaalii tulevina vuosina. Toivon voivani tarjota samanlaista kannustusta muille urani edetessä. Empatiakykysi ja omistautumisesi vaikuttavat varmasti positiivisesti kaikkiin kohtaamiisi ihmisiin.
Olen nyt valmis palaamaan opintojemme pariin, tuntien oloni paljon maadoittuneemmaksi ja motivoituneemmaksi kuin ennen. Jatkakaamme työtämme tietäen, että ponnisteluillamme on vahva tuki. Oppitunti 3. Taivaan havainnointi. On huomion arvoista, miten käsityksemme kosmoksesta on kehittynyt vuosisatojen ajan. Muut planeetat olivat kaikki olleet uteliaiden ihmisten nähtävissä tuhansia vuosia ennen kaukoputkia. Kaukaisten jääjättiläisten löytäminen kuitenkin vaati edistyneiden optisten instrumenttien kehittämistä. Marsin pinnan mahdollisesta asuttamisesta on kasvavaa kiinnostusta. Yksityisen avaruusteollisuudesta puhutaan paljon, mutta sen eettiset vaikutukset ovat edelleen kiistanalainen aihe. Uskon, että avaruustutkimuksesta saamamme tieteellinen tieto oikeuttaa merkittävän taloudellisen investoinnin. Meidän on asetettava oman planeettamme säilyttäminen etusijalle samalla, kun tutkimme muiden mahdollisuuksia. Uskotko, että löydämme elinaikanamme todisteita mikrobielämästä omasta aurinkokunnastamme? Jupiterin jäisille kuiden tulevat tehtävät avaruuslennot tarjoavat lupaavimmän tilaisuuden tällaiseen löydökseen. Keskityn tutkimuksessani kaukaisten tähtien ympärillä kiertävien eksoplaneettojen ilmakehän koostumukseen. Se on erittäin haastava ala, joka vaatii syvällistä ymmärrystä spektroskooppisesta analyysistä. Haluan innokkaasti edistää yhteistä ymmärrystämme maailmankaikkeuden synnystä ja kehityksestä. Tieteellisen totuuden tavoittelu on jalo pyrkimys, joka vaatii sekä kärsivällisyyttä että tinkimätöntä itsekuria. Avaruuden laajuus on mielestäni samaan aikaan sekä pelottavaa että uskomattoman inspiroivaa. Se toimii muistutuksena olemassaolomme ainutlaatuisesta ja hauraasta luonteesta täällä maan päällä. Jatkan uusimpien satelliittihavaintojen tietojen tutkimista koko viikonlopun ajan. Annan teille yliopiston suurteholaskentaklusterin pääsykoodit. Kiitos, John. Olen otettu saadessani työskennellä näin hienostuneen teknologian parissa. On ilo tukea seuraavan sukupolven tiedemiehiä heidän rikkoessaan tiedon rajoja. Oppitunti 4. Motivaation ylläpitäminen. Olen huomannut, että suoriutumisesi aamuharjoituksissa on ollut viime aikoina poikkeuksellisen tasaista. Tiedän mitä tarkoitat, mutta onko sinulla vinkkejä motivaation ylläpitämiseen, kun edistyminen tuntuu hitaalta? On tärkeää asettaa pieniä, vähittäisiä tavoitteita sen sijaan, että keskittyisi pelkästään kauden lopputulokseen. On olemassa trendikäs filosofia, joka korostaa henkistä peliä yhtä paljon kuin fyysistä voimaa. Kalliin lisäravinteiden ympärillä on paljon hypeä, mutta uskon, että kurinalaisuus ja ravitsemus ovat todelliset avaimet. On kiistanalaista, pitäisikö huippu-urheilijoiden hyödyntää teknologiaa biologisten toimintojensa seuraamiseen. Uskon, että datasta voi olla hyötyä, jos sitä käytetään ylikuormituksen ja mahdollisten vammojen ehkäisemiseen. Yritän visualisoida onnistumistani ennen jokaista harjoitusta parantaakseni keskittymiskykyäni. Visualisointi on erittäin tehokas työkalu, jota monet ammattiurheilijat käyttävät huippusuoritusten saavuttamiseen. Pitäisikö minun mielestäsi lisätä treenien tehoa kilpailupäivän lähestyessä? Noudatamme strukturoitua vähennysvaihetta varmistaaksemme, että olet täysin levännyt ja energinen päivän aikana. Olen kiitollinen asiantuntevasta ohjauksestasi, se on parantanut huomattavasti itseluottamustani kykyihini. Itseluottamus on menestyksen perusta, joka rakennetaan kovalla työllä ja valmistautumisella. Pidän yllä tarkkaa unirytmiä varmistaakseni,
että kehollani on riittävästi aikaa palautua. Palautuminen on aivan yhtä tärkeää kuin itse harjoittelu lihasmassan ja kestävyyden kehittymisen kannalta. Odotan innolla, että pääsen edustamaan yliopistoamme ensi kuun alueellisissa mestaruuskilpailuissa. Omistautumisesi on hieno esimerkki kaikille muille osaston opiskelijaurheilijoille. Olen valmis aloittamaan iltapäivän viimeisen erän uudella tarkoituksen tunteella. Seuraan tekniikkaasi tarkasti varmistaakseni, että suorituksesi pysyy täydellisenä koko harjoituksen ajan. Oppitunti 5. Muodollinen ruokailu. Tämän illan menu on huolellisesti kuratoitu korostamaan parhaita alueellisia kulinaarisia perinteitä. Kuulostaa herkulliselta, otan paahdetun ankan hunajakastikkeen ja kauden kasvisten kera. Loistava valinta, ja teille, herra, suosittelisin yrttikuorrutettua lammasta hienostuneena vaihtoehtona. Olen huomannut, että muodollinen ruokailuetiketti on trendikäs aihe ammatillisen kehityksen työpajoissa. Power Lunch -tapahtumaa ympäröi paljon hypeä, mutta muodollinen illallinen on joillekin kiistanalainen ympäristö. Uskon, että yhteinen ateria on erinomainen tilaisuus rakentaa vahvoja ja kestäviä ammatillisia suhteita. On tärkeää pitää yllä kohteliasta ja mukaansa tempaavaa keskustelua noudattaen samalla pöydän protokollia. Käytän tilaisuutta hyväkseni harjoitellakseni verkostoitumistaitojani yrityksesi senior-osakkaiden kanssa. Heihin tekee vaikutuksen tyyneytesi ja kykysi keskustella monimutkaisista aiheista niin selkeästi. Pitäisikö minun tiedustella myös jälkiruokavalikoimaa ennen tilauksen tekemistä? Yleensä on sopivampaa odottaa, kunnes pääruoka on tyhjennetty, ennen kuin keskustelee jälkiruuasta. Kiitos neuvoista. Opettelen edelleen näiden erittäin muodollisten sosiaalisten ympäristöjen vivahteita. Kokemus on paras opettaja, ja osoitat jo nyt hyvin luonnollista sosiaalista armoa. Odotan innolla avauspuheenvuoroa, joka pidetään illallisen jälkeen. Puhuja on maailmankuulu kansainvälisen oikeuden asiantuntija, jonka näkemyksiä odotetaan innolla. Teen digitaaliselle laitteelleni hienovaraisia muistiinpanoja, joita jaan myöhemmin opintoryhmälleni. Varmistadan, ettei laitteesi häiritse muita vieraita virallisesta tilaisuudesta. Olen siitä erittäin tietoinen. Haluan olla kunnioittava ja tarkkaavainen osallistuja tässä tapahtumassa. Olen varma, että tämä ilta tarjoaa sinulle paljon arvokkaita näkemyksiä tulevaa uraasi varten. Oppitunti 6. Taloudellinen tietoisuus. Olen saanut valmiiksi edellisen kuukauden menoanalyysin. Tuliko paljon odottamattomia menoja, kun aloit seurata päivittäisiä menojamme? Ehdottomasti. Tajusin käyttäväni merkittävän summan pieniin, toistuviin maksutapahtumiin. On vallalla käsitys, että pienet päivittäiset ylellisyydet eivät vaikuta pitkän aikavälin taloudelliseen vakauteen. Tämä on kiistanalainen näkökulma, sillä nämä pienet kustannukset usein kasaantuvat huomattaviksi summiksi. Olen huomannut, että usein käymäni leipomossa olivat paljon kalliimpia kuin olin odottanut. Lattetekijää ympäröi paljon hypeä, mutta tiedot viittaavat siihen, että se on hyvin todellinen ilmiö. Pyrin valmistamaan kahvini itse kotona vähentääkseni näitä turhia hukkauksia. Se on viisas päätös, jonka avulla voimme kohdentaa nuo varat uudelleen matkasäästöihimme. Uskotko, että digitaalisen sovelluksen käyttö on tehokkain tapa seurata budjettiamme? Se tarjoaa reaaliaikaisen yleiskuvan, joka on huomattavasti parempi kuin manuaaliset kirjanpitomenetelmät. Olin yllättynyt nähdessäni, kuinka paljon käytimme digitaalisiin suoratoistotilauksiin,
joita käytämme harvoin. Meidän pitäisi lopettaa palvelut, jotka eivät tarjoa tasaista arvoa kotitaloudellemme. Olen samaa mieltä. On parempi käyttää resurssejamme harkiten kuin antaa niiden tuhlata. Päivitän taloudelliset tavoitteemme näiden uusien näkemysten perusteella tänä iltana. Tunnen itseni paljon voimaantuneemmaksi nyt, kun ymmärrän tarkalleen, mihin rahamme menevät. Tietoisuus on ensimmäinen askel kohti taloudellista riippumattomuutta, jota molemmat haluamme. Odotan innolla säästöjemme paranemista ensi kuun loppuun mennessä. Olen varma, että kurinalainen lähestymistapamme tuottaa erinomaisia tuloksia tulevaisuudessa. Oppitunti 7. Tiedon syvyys. Nykyään saatavilla olevan datan valtava määrä tekee todellisen ajan tasalla pysymisen vaikeaksi. Miten valitset niin monien kilpailevien otsikoiden joukosta, mitä uutisia seurataan tarkasti? Priorisoin tapahtumia, joilla on merkittäviä geopoliittisia vaikutuksia tai pitkän aikavälin yhteiskunnallisia seurauksia. Clickbait-otsikoissa on trendikäs ongelma, sillä ne asettavat sensaation tosiasioiden edelle. On kiistanalaista, ovatko sosiaalisen median algoritmit hyödyllisiä vai haitallisia julkiselle keskustelulle. Kansalaisjournalismista puhutaan paljon, mutta ammattimainen varmennus on edelleen välttämätöntä tarkkuuden kannalta. Käytän usein useita kansainvälisiä lähteitä ristiviittauksina varmistaakseni tasapainoisen ja objektiivisen näkökulman. Uskotko, että syvämuotoisesta tutkivasta journalistisesta journalistiasta on tulossa harvinainen hyödyke nopeatempoisessa maailmassamme? Se vaatii merkittäviä resursseja, mutta se on elintärkeää vaikutusvaltaisten instituutioiden vastuuseen saattamisen kannalta. Keskityn tutkimuksessani digitaalisten uutisympäristöjen etiikan kehitykseen. Tämä on erittäin ajankohtainen aihe, kun otetaan huomioon verkossa leviävän väärän tiedon nykyinen määrä. Mielestäni pitkien esseiden lukeminen antaa paljon syvemmän ymmärryksen kuin lyhyiden videoleikkeiden lukeminen. Vivahteet usein katoavat, kun monimutkaiset asiat tiivistetään lyhyiksi viihdykkeeksi. Toivon kehittäväni viitekehyksen, joka auttaa opiskelijoita erottamaan faktat ja mielipiteet. Kriittinen ajattelu on tärkein taito, joka nykyaikaisella tiedonkuluttajalla voi olla. Aloitan analysoimalla useiden merkittävien globaalien julkaisujen toimituksellisia standardeja. Odotan innolla havaintojesi tarkastelua. Niistä on paljon hyötyä seminaarissamme. Kokemuksesi alalla tarjoaa välttämättömän kontekstin teoreettisille tutkimuksilleni. Tavoitteenani on kasvattaa valveutuneempi ja tietoisempi media-alan ammattilaisten sukupolvi. Oppitunti 8. Kekseliäiset juuret. Monet ihmiset eivät ole tietoisia puhelimen keksimisen taustalla olevista henkilökohtaisista motiiveista. Luin, että hänen isänsä kehitti menetelmiä ja työskenteli kuurojen ja mykkien lasten kanssa Skotlannissa. Myös Alexander oli kiinnostunut tästä työstä, varsinkin kun hänen äitinsä kärsi merkittävästä kuulon alenemasta. Historiallisessa tutkimuksessa on trendinä korostaa hänen varhaisten kokeidensa humanitaarisia näkökohtia. Hänen halunsa auttaa kuulovammaisia oli kiistanalainen, mutta silti liikkeellepaneva voima hänen tieteellisellä urallaan. Hänen kilpailustaan muiden keksijöiden kanssa on paljon hypeä, mutta hänen perheensä vaikutus oli syvällinen. Uskotko, että henkilökohtaiset vastoinkäymiset ovat usein ensisijainen katalysaattori merkittäville tieteellisille läpimurroille? Se tarjoaa tutkijalle ainutlaatuisen näkökulman ja syvän tarkoituksen tunteen. Hän vietti vuosia tutkien puheen mekaniikkaa ja ääniaaltojen siirtymistä.
Mielestäni hänen siirtymisensä kuurojen opettajasta maailmankuuluksi keksijäksi on varsin inspiroivaa. Hänen laboratoriomuistiinpanonsa paljastavat miehen, joka oli pakkomielteisesti kiinnostunut maailman yhdistämisestä. Tarkastelen, miten hänen varhaiset kielitieteelliset tutkimuksensa vaikuttivat hänen myöhempiin teknisiin suunnitelmiinsa. Huomaat, että hänen ymmärryksensä näkyvästä puheesta oli perustavanlaatuinen hänen elektronisille innovaatioilleen. Se on merkittävä esimerkki siitä, miten eri tutkimusalat voivat yhtyä ja luoda jotain uutta. Meidän on muistettava, että jokaisen suuren keksinnön takana on syvästi inhimillinen tarina. Odotan innolla väitöskirjani kirjoittamista kielitieteen ja 1800-luvun teknologian yhtymäkohdista. Annan teille pääsyn arkistokirjeisiin, jotka Bell kirjoitti perheelleen tuona aikana. Kiitos. Nuo ensisijaiset lähteet antavat korvaamattoman näkemyksen hänen luonteeseensa ja motiiveihinsa. Uskon, että tutkimuksesi valaisee uutta näkökulmaa erittäin tärkeään lukuun teknologisessa historiassamme. Oppitunti 9. Edullinen majoitus. Odotan innolla, että pääsemme tutkimaan tämän muinaisen kaupungin piilotettuja alueita. Se on loistava idea. Budjettimajoituksessa yöpyminen antaa sinulle mahdollisuuden tavata muita matkailijoita. Olen huomannut, että sosiaalista kanssakäymistä etsivien ammattimatkailijoiden keskuudessa hostellit ovat yleistymässä. Luksushotelleihin liittyy paljon hypeä, mutta minusta majatalon yhteisöllinen tunnelma on eidompi. On kiistanalaista, tarjoavatko budjettimatkat riittävän turvallisuuden kalliille valokuvausvälineille. Meidän on oltava ahkeria käytettävissä olevien lokeroiden käytössä ja pidettävä silmällä ympäristöämme. Olen löytänyt pienen pensionaatin käsityöläiskorttelista, jolla on erinomaiset arvostelut. Tällaisessa paikassa yöpyminen antaa meille paljon syvemmän käsityksen paikallisesta elämäntyylistä. Uskotko, että majoituksen säästö antaa meille mahdollisuuden investoida enemmän perinteiseen ruokailuun? Mieluummin kohdistaisin resurssimme korkealaatuiseen opastettuun kierrokseen Kansallismuseossa. Se on viisas kompromissi. Ammattitaitoisen oppaan koulutuksellinen arvo on hintansa arvoinen. Vahvistan varauksemme jaettuun makuusaliin seuraaviksi 3 yöksi. Varmistadan, että majoituspaikassa on nopea internetyhteys, jotta voimme dokumentoida matkamme. Olen jo tarkistanut asian, ja he tarjoavat ilmaisen langattoman internetin yleisissä tiloissa. Erinomaista. Odotan innolla tarinoiden vaihtoa matkailijoiden kanssa ympäri maailmaa. Juuri kohtaamamme erilaiset näkökulmat tekevät kansainvälisestä matkustamisesta niin palkitsevaa. Minä hoidan navigoinnin hostellille, kun sinä seuraat paikallisia sääpäivityksiä. Olen valmis aloittamaan tämän seikkailun, jatketaan kohti vanhaa kaupunginporttia. Huomaamme, että mieleenpainuvimmat kokemukset löytyvät usein vaatimattomimmista paikoista. Oppitunti 10. Virtuaalinen läsnäolo. Haptisen palautteen uusimmat edistysaskeleet ovat mullistaneet tapamme kokea digitaalisia ympäristöjä. Kuulen kaiken, mitä he sanovat. Ehdottomasti, tuntuu kuin olisi samassa huoneessa henkilön kanssa. Koe trendikkään ilmiön nimeltä spatiaalinen telepresenssi, joka matkii fyysistä läheisyyttä. Metaversumista liikkeellä paljon hypeä, mutta minua kiinnostaa sen todellinen hyödyllisyys liiketoiminnalle. On kiistanalaista, korvaavatko virtuaalikokoukset koskaan todella fyysisten toimistojen tarpeen. Uskon, että globaaleille tiimeille tämän tasoinen immersio on merkittävä parannus perinteisiin videopuheluihin verrattuna.
Tunnetko fyysistä epämukavuutta tai matkapahoinvointia virtuaalisessa neuvotteluhuoneessa navigoidessasi? Kuvataajuus on niin korkea, että siirtymä tuntuu aisteilleni täysin luonnolliselta ja sujuvalta. Näytän, kuinka voit manipuloida kolmiulotteisia malleja yhteistyösession aikana. Tämä olisi uskomattoman hyödyllistä arkkitehdeillemme, jotka työskentelevät projektien parissa eri mantereilla. Se mahdollistaa reaaliaikaiset säädöt ja jaetun näkökulman, mikä oli aiemmin mahdotonta. Äänen selkeys on vaikuttunut, se todella parantaa realistisen vuorovaikutuksen tunnetta. Pyrimme varmistamaan, että teknologiasta tulee helpommin saatavilla olevaa ja kohtuuhintaista pienille yrityksille. Laadin organisaatiolleni raportin näiden työkalujen integroinnin hyödyistä työnkulkuumme. Se varmasti pienentää kansainvälisiin johtajiin liittyvää hiilijalanjälkeä. Odotan innolla, miten asiakkaamme reagoivat, kun järjestämme ensimmäisen virtuaaliseminaarimme ensi kuussa. Tarjoamme kattavaa koulutusta varmistaaksemme, että jokainen tuntee olonsa mukavaksi digitaalisessa tilassa. Kiitos tästä demonstraatiosta, se on muuttanut täysin näkökulmani etätyöhön. Se on uuden aikakauden alku ihmisten välisessä viestinnässä, ja olen iloinen, että olet osa sitä. Oppitunti 11. Kassaprotokollat. Ymmärrän, että ammatillisessa aikataulussasi on tapahtunut odottamaton ja merkittävä muutos. Toivoin voivani olla huoneessa kello 15 asti, koska minulla on erittäin tärkeä puhelinkokous hoidettavana. Pahoittelen, mutta viimeisin uloskirjautumisaikamme ilman lisämaksua on ehdottomasti kello 12. Onko luksushotellien keskuudessa trendikäs käytäntö tarjota uskollisille yritysjäsenille enemmän joustavuutta? Se on kiistanalaista, mutta meidän on valmisteltava sviitti vieraalle, joka saapuu aikaisin tänä iltapäivänä. Joustavan oleskelun liikettä ympäröi paljon hypeä, mutta näen, että toiminnalliset vaatimukset ovat etusijalla. Voin tarjota teille yksityisen business-centerimme käytön, jossa on nopea internetyhteys. Se olisi sopiva vaihtoehto. Pystynkö soittamaan videopuheluni hiljaisessa ympäristössä? Meillä on äänierestetyt kopit, jotka on suunniteltu erityisesti luottamukselliseen ammatilliseen viestintään. Tarvitsen myös apua matkatavaroideni säilytyksessä lähtööni asti tänä iltana. Concierge-palvelumme säilyttää tavarasi turvallisesti ja toimittaa sinulle korvaushakemuksen välittömästi. Voisinko mielestäsi käyttää kuntosalia myös odottaessani lentoani? Annan sinulle väliaikaisen kulkuluvan, jotta voit käyttää kaikkia hyvinvointipalveluitamme. Arvostan pyrkimyksiänne ottaa huomioon tarpeeni hotellin aikataulun rajoituksista huolimatta. Tavoitteenamme on varmistaa, että oleskelusi pysyy tuottavana myös huoneestasi poistumisen jälkeen. Menen nyt Business Centeriin valmistautumaan tulevaan tapaamiseeni. Pyydän conciergea tuomaan valikoiman virvokkeita kojullesi puolen tunnin kuluttua. Kiitos erinomaisesta palvelusta. Tulen varmasti palaamaan tähän hotelliin tulevaisuudessa. On ollut ilo auttaa sinua. Toivotan sinulle erittäin onnistunutta ja tuloksekasta puhelinkonferenssia. Oppitunti 12. Kirjallinen joustavuus. Olen aina uskonut, että kirjallisuudella on voimaa auttaa meitä selviytymään vaikeimmistakin koettelemuksistamme. Katselin itseäni, sitten luin jotakin runoilija Audre Lordelta, jolla oli diagnosoitu syöpä. Hänen kirjoituksensa käsittelevät usein henkilökohtaisen kamppailun ja totuuden puhumisen rohkeuden yhtymäkohtaa. Ajoin kuolla, hän kirjoitti, ja tajusin,
ettei hiljaisuus olisi suojellut minua. Se on syvällinen oivallus. Ilmaisun voiman korostaminen on trendikäs teema modernissa psykologiassa. On kiistanalaista, kuinka paljon henkilökohtaisesta terveydestään tulisi kertoa työympäristössä. Johtajuuden haavoittuvuudesta puhutaan paljon, mutta Lorden näkökulma on paljon perustavanlaatuisempi. Mielestäni hänen sanansa antavat toimijuuden tunteen niille, jotka tuntevat itsensä syrjäytyneiksi tai äänettömiksi. Uskotko, että tällaisten raakojen ja rehellisten teosten lukeminen auttaa sinua selviytymään omista haasteistasi? Se toimii muistutuksena siitä, että pelkomme ovat universaaleja ja että kieli voi olla silta muihin. Sisällytän valikoiman hänen esseitään seuraavaan yhteiskunnallisen muutoksen kirjallisuutta käsittelevään seminaariimme. Olen kiinnostunut siitä, miten hänen identiteettinsä runoilijana vaikutti hänen aktivismiinsa 1900-luvulla. Hän näki taiteensa ja poliittisen sitoutumisensa syvästi ja erottamattomasti toisiinsa liittyvinä. Toivon kirjoittavani lopputyöni hiljaisuuden ja puheen teemasta hänen kokoelmissaan. Se on hyvin monimutkainen aihe, joka vaatii hänen metaforisen kielensä huolellista analyysiä. Aloitan tutkimukseni käymällä erikoiskokoelmien osastolla löytääkseni hänen alkuperäiset käsikirjoituksensa. Lähetän sinulle suosituskirjeen, jotta voit käyttää rajoitettuja arkistoja. Kiitos, John. Olen inspiroitunut tutkimaan kirjoitetun sanan voimaa entistä syvällisemmin. Tällaisten rohkeiden äänten tutkiminen on välttämätöntä oman älyllisen näkökulmasi kehittämiselle. Oppitunti 13. Fiksu paperipoika. On rohkaisevaa nähdä nuorten saavan tunnustusta rehellisyydestään ja nopeasta ajattelukyvystään. Luin kotikaupunkini fiksusta sanomalehtipojasta. Eräs poika sai juuri palkinnon teoistaan. Poika huomasi kaasuvuodon iäkkään asukkaan kotona ollessaan aamu-uutisia toimittamassa. On vallalla käsitys, että nykyajan nuoret eivät ole yhtä tarkkaavaisia tai vastuullisia kuin edelliset sukupolvet. Se on kiistanalainen stereotypia, jonka tällaiset poikkeukselliset yhteisöpalvelun teot selvästi kumoavat. Teini-ikäisiä vaikuttajia ympäröi paljon hypeä, mutta todellinen sankaruus löytyy usein näistä hiljaisista, päivittäisistä teoista. Hän otti välittömästi yhteyttä hätäkeskukseen ja pysyi asukkaan luona, kunnes apua saapui paikalle. Uskotko, että paikallislehdet ovat edelleen tehokas tapa juhlistaa näitä yhteisöllisiä saavutuksia? Ne tarjoavat identiteetin ja ylpeyden tunteen, joka usein katoaa globaalin digitaalisen median laajuudessa. Kirjoitan toimittajalle kirjeen ilmaistakseni tukeni tämän nuoren miehen tunnustamiselle. Se on erittäin huomaavainen ele. Positiivinen palaute kannustaa jatkamaan näin korkeita standardeja. Minusta on inspiroivaa, että hän pysyy rauhallisena ja ammattimaisena niin pelottavan tilanteen aikana. Se on osoitus hänen luonteestaan ja arvoista, jotka hänen perheensä ja koulunsa ovat häneen juurruttaneet. Olen iloinen, että pormestari suunnittelee virallista seremoniaa kunnialaatan luovuttamiseksi hänelle. Se toimii vahvana esimerkkinä muille piirikunnan opiskelijoille oman moraalisen kompassinsa seuraamisesta. Toivon tapaavani hänet jonain päivänä ja kiittäväni häntä henkilökohtaisesti hänen palveluksestaan naapurustossamme. Ystävällisyyden ja rohkeuden teot ovat niitä lankoja, jotka pitävät yhteiskuntamme koossa. Muistan tämän tarinan aina kun tunnen oloni lannistuneeksi paikallisyhteisömme tulevaisuudesta. Meidän on jatkuvasti tuotava esiin ja juhlittava ympärillämme olevaa erinomaisuutta joka päivä. Oppitunti 14. Kiinteistötiedustelut. Olen koonnut valikoiman kiinteistöjä, jotka sopivat yhteen teknologiayrityksenne innovatiivisen luonteen kanssa.
Varmasti. Etsitkö jotain tietystä kaupungista tai tietyltä alueelta keskustan alueelta? Keskityn tällä hetkellä teknologiakeskittymään, jossa yhteistyötilat ovat kasvussa. Vihreistä rakennuksista puhutaan paljon, mutta olen enemmän huolissani digitaalisen infrastruktuurin laadusta. On kiistanalaista, ovatko avotoimistot yhtä tuottavia kuin perinteisemmät, yksityiset toimistorakenteet. Uskon, että joustava ympäristö on välttämätön luovuuden edistämiseksi suunnittelutiimini keskuudessa. Annan teille yksityiskohtaisen erittelyn neliömäärästä ja kuukausittaisista sähkölaskuista. Voisimmeko neuvotella pidemmästä vuokrasopimuksesta vastineeksi alkuperäisen vakuuden pienentämisestä? Keskustelen ehdotuksesta vuokranantajan kanssa. He ovat yleensä avoimia tällaisille järjestelyille vakaiden yritysten kanssa. Olen myös kiinnostunut rakennuksen läheisyydestä työntekijöideni julkisiin liikennevälineisiin. Tämä tietty kohde sijaitsee 5 minuutin kävelymatkan päässä päärautatieasemalta. Se on merkittävä etu, joka auttaa meitä houkuttelemaan ja pitämään alueen parhaat kyvyt. Aion myös selvittää turvallisen pysäköintipaikan saatavuutta niille, jotka mieluummin ajavat töihin autolla. Arvostaisin sitä. Haluan varmistaa, että kaikki tiimin jäsenet kokevat, että heidän tarpeitaan otetaan huomioon. Meidän on varmistettava, että vuokrasopimukseen sisältyy lauseke tulevasta laajentumisesta yrityksesi kasvaessa. Olen erittäin optimistinen tulevaisuuden näkymiemme suhteen ja haluan tilan, joka voi kehittyä menestyksemme rinnalla. Järjestän teille torstaiaamuna fyysisen esittelyn 3 lupaavimmasta kohteesta. Odotan innolla, että pääsen arvioimaan kiinteistöjen luonnonvalaistusta ja yleistä tunnelmaa paikan päällä. Oikean ympäristön valitseminen on ratkaiseva päätös, joka määrittää koko organisaatiosi toiminnan luonteen. Oppitunti 15. Eettinen vastuu. Muinaiset kertomukset sisältävät usein syvällisimpiä opetuksia moraalisista velvollisuuksistamme muita kohtaan. Tavoitteemme on selvä. Kun näemme haavoittuneen matkaajan Jerikoon vievällä tiellä, emme mene toiselle puolelle. Nykyfilosofiassa on trendikästä keskustella sivusta katsojavaikutuksesta ja siitä, miten se voidaan voittaa. Tehokkaan altruismin ajatusta ympäröi paljon hypeä, mutta sen ydinperiaate on edelleen kiistanalainen keskustelunaihe. On kiistanalaista, pitäisikö meidän asettaa etusijalle läheisemme vai ylläpitää yhtäläistä velvollisuutta koko ihmiskuntaa kohtaan. Mielestäni empatiaa ei pitäisi rajoittaa maantieteellisten rajojen tai kulttuurierojen vuoksi. Uskotko, että digitaalinen aika on helpottanut vai vaikeuttanut aidon myötätunnon harjoittamista? Vaikka näemme maailmanlaajuisesti enemmän kärsimystä, sen valtava määrä voi joskus johtaa emotionaaliseen väsymykseen. Meidän on säilytettävä herkkyytemme ja tunnustettava jokaisen kohtaamamme yksilön luontainen arvokkuus. Keskityn tutkimuksessani siihen, miten eettinen kasvatus voi kannustaa proaktiivisempaan sosiaaliseen käyttäytymiseen. Se on erittäin jalo tavoite, jolla on potentiaalia vaikuttaa tulevaisuuden sosiaalipolitiikan kehitykseen. Mielestäni samarialaisen tarina on voimakas muistutus siitä, että lähimmäinen on jokainen hädänalainen. Vaatii rohkeutta pysähtyä ja auttaa jotakuta, kun muu yhteiskunta päättää katsoa poispäin. Minua kiinnostaa, miten eri kulttuurit tulkitsevat tätä vertausta omien historioidensa aikana. Huomaat, että muukalainen, joka auttaa, teema on universaali elementti monissa moraalisissa perinteissä. Toivon voivani sisällyttää nämä kulttuurien väliset näkökulmat kurssin loppuesitykseeni.
Annan teille luettelon historiallisista kommentaareista, jotka tarkastelevat tarinan sosiologista vaikutusta. Kiitos, olen innokas tutkimaan, miten näitä muinaisia totuuksia voidaan soveltaa nykyaikaisiin eettisiin haasteisiimme. Todellinen viisaus piilee kyvyssä kääntää moraaliset vakaumuksemme johdonmukaiseksi ja myötätuntoiseksi toiminnaksi. Oppitunti 16. Yhteisön yhtenäisyys. On todella hämmästyttävää nähdä niin monta erilaista kulttuuria yhdessä paikassa. Eivätkö tällaiset tapahtumat yhdistä yhteisöjä? Ehdottomasti, ja se auttaa meitä ymmärtämään naapureidemme ainutlaatuisia näkökulmia. On trendikäs liike, jossa perintöä juhlistetaan paikallisen ruuan ja musiikin kautta. Globalismista puhutaan paljon, mutta paikallisyhteisöjen vahvuus on edelleen kiistanalainen välttämättömyys. Uskon, että keskinäinen kunnioitus on vakaan yhteiskunnan perusta. Uskotko, että teknologia on helpottanut ihmisten yhteydenpitoa kulttuurien välisten kuilujen yli? Vaikka digitaaliset alustat tarjoavat pääsyn, fyysiset festivaalit, kuten tämä, luovat paljon syvemmän siteen. Kirjaan läsnäololuvut osoittaakseni valtuustolle tämän aloitteen onnistumisen. Olen huomannut, että nuorempi sukupolvi on erityisen innokas osallistumaan nykyään. Se on myönteinen merkki naapurustomme tulevaisuudelle ja sen sosiaaliselle yhteenkuuluvuudelle. Meidän pitäisi harkita vastaavanlaisen tapahtuman järjestämistä syyskaudella tämän vauhdin ylläpitämiseksi. Käsittelen ehdotusta yhdistyksen hallituksen kanssa seuraavassa virallisessa kokouksessamme. On tärkeää, että jatkamme sellaisen ilmapiirin luomista, jossa jokainen tuntee itsensä tervetulleeksi ja arvostetuksi. Olen samaa mieltä, osallisuuden tulisi olla paikallishallintomme pysyvä ominaisuus. Olen kiitollinen, että minulla on ollut mahdollisuus osallistua kanssamme näin merkitykselliseen projektiin. Omistautumisesi asiakassuhdeosastolle on ollut esimerkillistä koko päivän. Järjestän palautelomakkeet loppuun ennen kuin päättäjäisseremonia alkaa tänä iltana. Odotan innolla näiden näkemysten tarkastelua tulevaisuuden yhteisötyömme parantamiseksi. Oppitunti 17. Hampaiden terveys. Olen iloinen voidessani kertoa, että puolivuosittainen hammastarkastukseni onnistui tänään täysin. Erinomaisia uutisia. Kertoiko hammaslääkäri sinulle, jos sinulla on reikiä? Hän vahvisti, ettei minulla ollut reikiä. Hän lankasi hampaani ja laittoi fluoria myös hampaideni ympärille. Fluorihoitojen tarpeellisuudesta aikuisille käydään kiivasta keskustelua. Vaikka se on kiistanalainen joissakin piireissä, useimmat ammattilaiset kannattavat sen suojaavia hyötyjä. Luonnonmukaisia aktiivihiilihammastahnoja ympäröi paljon hypeä, mutta perinteiset menetelmät tuntuvat luotettavammilta. Mieluummin noudatan laillistetun ammatinharjoittajan antamia näyttöön perustuvia suosituksia. Kuinka usein vaihdat käsikäyttöisen hammasharjasi varmistaaksesi optimaalisen suuhygienian? Noudatan vakio-ohjetta ja vaihdan sen 3 kuukauden välein tai merkittävän sairauden jälkeen. Pyydän suuhygienistiä näyttämään tänään tehokkaimman hammaslangan käyttötekniikan. Se on erittäin ennakoiva lähestymistapa. Ennaltaehkäisy on paljon mukavampaa kuin korjaava leikkaus. Harkitsen myös ammattimaista valkaisua ennen ensi kuun valmistujaisia. Sinun tulee keskustella hammaslääkärisi kanssa mahdollisesta hammaskiilteen herkkyydestä ennen hoidon aloittamista. Otan sen ehdottomasti huomioon välttääkseni turhaa epämukavuutta. Terve hymy on tärkeä osa sekä ammatillista että henkilökohtaista esiintymistä.
Olen paljon varmempi tapaamisestani nyt, kun olen kuullut positiivisesta kokemuksestasi. Olen varma, että tuloksesi ovat aivan yhtä suotuisat kuin minun tulokseni tänä aamuna. Mene nyt vastaanottotiskille, koska he huutavat nimeäni ajanvarausta varten. Odotan sinua oleskelutilassa, kunnes konsultaatiosi on päättynyt. Oppitunti 18. Teollisuuden vuorot. Kansantalouden maisema on muuttunut merkittävästi viimeisen vuosisadan aikana. Tutkimme parhaillaan hiili-, rautatie- ja terästeollisuutta tuotannon huippuvaiheessa. On vakavaa totta, että terästeollisuus on menettänyt yli 1 miljoona työpaikkaa tuon ajan jälkeen. Käynnissä on vilkasta keskustelua siitä, miten automaatio tulee vaikuttamaan jatkossakin fyysisen työn aloihin. Tekoälyn ympärillä on paljon hypeä, mutta raskaan teollisuuden hiipuminen on edelleen kiistanalainen poliittinen aihe. Uskon, että uudelleenkoulutusohjelmat ovat välttämättömiä työntekijöille, jotka teknologinen kehitys on syrjäyttänyt työpaikkansa. Pidätkö siirtymistä palvelutalouteen kestävänä työväenluokan kannalta? Se on merkittävä haaste, joka vaatii koulutusjärjestelmämme kokonaisvaltaista uudistamista. Aion analysoida tietoja pohjoisessa sijaitsevien paikallisten tuotantolaitosten sulkemisesta. On mielenkiintoista nähdä, miten nämä entiset teollisuuskeskittymät yrittävät uudistua. Jotkut ovat onnistuneesti siirtyneet teknologisen innovaation ja vihreän energian keskuksiksi. Keskityn väitöskirjassani hiilikaivosalan taantuman sosiaalisiin seurauksiin. Se tarjoaa erittäin tärkeän inhimillisen näkökulman laajempaan taloustutkimukseemme. Toivon löytäväni alkuperäislähteitä, jotka dokumentoivat tehtaan työntekijöiden arkea. Yliopiston arkistoissa on useita henkilökohtaisia päiväkirjoja 1900-luvun alkupuolelta tarkasteltavaksi. Nuo asiakirjat ovat korvaamattomia tuon ajanjakson autenttisen kertomuksen luomisessa. Meidän on varmistettava, että tutkimuksemme ottaa huomioon sekä taloudelliset tiedot että ihmisten kokemukset. Jatkan kirjallisuuskatsaustani, kunnes kirjasto lopettaa illan toimintansa. Autan sinua syntetisoimaan nämä erilaiset aineistot yhtenäiseksi akateemiseksi argumentiksi. Oppitunti 19. Muodostavat opettajat. Uskon, että nuoruudessamme kohtaamamme kouluttajat määrittelevät lopullisen ammatillisen urapolkumme. Mitä kysyisit saadaksesi tietää jonkun suosikkilapsuuden opettajasta? Yleensä kysyn, mitkä ominaisuudet erottavat kyseisen henkilön muista tiedekunnan jäsenistä. Opettajia, jotka asettivat tunneälyn etusijalle ulkoa opettelun sijaan, arvostetaan yhä enemmän. Digitaalisesta oppimisesta puhutaan paljon, mutta ihmismentorin vaikutus on edelleen kiistanalainen keskustelun aihe. Muistan matematiikan opettajan, jolla oli poikkeuksellinen kyky yksinkertaistaa monimutkaisia yhtälöitä. Vaikuttiko tuo kokemus päätökseesi opiskella luonnontieteitä? Se ehdottomasti poisti aiheen pelon ja korvasi sen aidolla uteliaisuudella. Muistan aina historian professorini, joka opetti minulle kriittisen ajattelun tärkeyden. On merkittävä lahja, kun opettaja pystyy innostamaan oppilasta ajattelemaan itsenäisesti. Mielestäsi kohtaavatko nykyajan opettajat enemmän haasteita digitaalisten häiriötekijöiden jatkuvan läsnäolon vuoksi? Heidän on työskenneltävä huomattavasti kovemmin saadakseen oppilaat mukaan välittömän tyydytyksen maailmaan. Uskon, että opettaja,
joka osaa kertoa mukaansa tempaavan tarinan, pitää aina luokan huomion yllä. Yritän sisällyttää näitä tarinankerrontatekniikoita omiin esityksiini ensi lukukaudella. Se on erittäin tehokas tapa viestiä tutkimuksestasi monimuotoiselle yleisölle. Olen kiitollinen siitä perustasta, jonka varhaiskasvatukseni on luonut nykyiselle menestykselleni. Meidän pitäisi harkita lahjoituksen tekemistä yliopiston stipendirahastoon mentoreidemme kunniaksi. Tuo on erittäin jalo ehdotus. Lahjoitan osan säästöistäni tuohon tarkoitukseen. Viimeistelen lahjoitusta koskevat paperityöt, jotta se käsitellään ennen tilikauden päättymistä. Oppitunti 20. Vaellusvarusteet. Meidän on varmistettava, että olemme riittävästi valmistautuneita kansallispuiston karuun maastoon. Uskon, että lenkkarit ovat paremmat. Ne tukevat paremmin pitkien matkojen kävelyyn kuin vapaa-ajan kengät. Jyrkissä nousuissa vaelluskengät tarjoavat kuitenkin erinomaisen nilkan vakauden. Pitäisikö meidän ottaa mukaan takki vai villapaita suojautumaan iltaviileydeltä? Kevyt ja vedenpitävä takki on trendikäs valinta retkeilijöille, jotka arvostavat monipuolisuutta ja suojaa. Ultrakevyistä varusteista puhutaan paljon, mutta olen huolissani tällaisten materiaalien kestävyydestä. On kiistanalainen päätös, pitäisikö priorisoida repun painoa vai varusteiden kestävyyttä. Valitsen kosteutta siirtävän aluskerroksen pysyäkseni kuivana ja mukavana. Pitäisikö meidän mielestäsi ostaa myös kävelysauvat laskeutumisen helpottamiseksi? Ne olisivat erittäin hyödyllisiä polviin kohdistuvan vaikutuksen vähentämiseksi jyrkissä osuuksissa. Tarkistan vielä kerran paikallisen sääennusteen ennen kuin teemme ostokset loppuun. Odotan innolla panoraamanäkymiä vuoren huipulta. Se on palkitseva kokemus, joka oikeuttaa huipulle pääsemiseen vaadittavan fyysisen ponnistelun. Pakkaan matkallemme riittävän määrän energiapitoisia välipaloja ja puhdasta vettä. Turvallisuuden on oltava ensisijainen huolenaiheemme, joten meillä on myös kattava ensiapulaukku. Olen valmis aloittamaan nousun heti, kun saavumme polun lähtöpisteelle lauantai-aamuna. Meidän on muistettava noudattaa älä jätä jälkiä periaatetta ympäristön suojelemiseksi. Olen samaa mieltä. Meidän on suojeltava erämaan luonnonkauneutta tulevien vierailijoiden nautittavaksi. Menen kassalle viimeistelemään välttämättömien tarvikkeiden oston. Oppitunti 20. Illallisen suunnittelu. Haluaisin, että tuleva kokoontumisemme olisi todella ikimuistoinen kokemus vieraillemme. Onko sinulla vinkkejä tai neuvoja? Ensinnäkin meidän pitäisi päättää illalliselle teema. Olen trendaamassa kohti Välimeren teemaa, keskittyen tuoreisiin raaka-aineisiin ja alueellisiin erikoisuuksiin. Molekyyligastronomiaa ympäröi paljon hypeä, mutta mielestäni perinteiset, runsaat ateriat ovat tervetulleempia. On kiistanalainen valinta, tarjoillaanko muodollinen illallinen vai rennompi buffe. Istuva ateria mahdollistaa jäsennellymmän keskustelun ja hienostuneen tunnelman. Valmistan 3 ruokalajin menuun, joka sisältää kauden salaatin ja pääruuan. Pitäisikö meidän ottaa huomioon myös kollegoidemme ruokavaliorajoitukset, kuten gluteeniyliherkkyydet? Varmistan, että jokaiselle juhliin osallistuvalle vieraalle on tarjolla laadukkaita vaihtoehtoja. Minä hoidan kutsut ja seuraan vastauksia varmistaakseni tarkan osallistujamäärän. Tiedoksi kaikille, että tapahtuma alkaa täsmällisesti kello 7 illalla.
Valitsen myös klassisen musiikin soittolistan hienovaraiseksi ja elegantiksi taustaksi. Se täydentää täydellisesti sitä virallista ympäristöä, jota yritämme luoda ystävillemme. Pitäisikö meidän mielestäsi valmistaa myös pieni lahja tai muisto vieraille kotiin vietäväksi? Käsin kirjoitettu viesti tai pieni artesaaniherkku olisi erittäin huomaavainen ja henkilökohtainen ele. Olen innoissani nähdessäni, miten kaikki suunnitelmamme toteutuvat tapahtumailtana. Organisointitaitosi ovat välttämättömiä tällaisen monimutkaisen kotimaisen hankkeen onnistumiselle. Menen huomenna aamulla erikoismarkkinoille etsimään tuoreimpia saatavilla olevia luomutuotteita. Arvostan omistautumistanne. Olen varma, että tästä tulee ainutlaatuinen ilta kaikille. Oppitunti 22. Ruutuaika. Olen huomannut, että vietämme merkittävän osan illastamme digitaalisten näyttöjen parissa. Mielestäni meidän pitäisi alkaa vähentää ruutuaikaamme, se on mielestäni erittäin hyvä ajatus. Voisimme korvata nuo tunnit merkityksellisemmillä toimilla, kuten lukemisella tai suoralla keskustelulla. Sinisen valon vaikutuksesta yöunen laatuun on kasvava huoli. Digitaalisista detox-retriiteistä on paljon hypeä, mutta päivittäinen itsekuri on kestävämpi lähestymistapa. On kiistanalaista, parantaako sosiaalinen media yhteyksiämme vai lisääkö se itse asiassa eristäytyneisyyden tunnetta. Mielestäni fyysinen kirja mahdollistaa syvemmän keskittymisen ja älyllisen sitoutumisen. Määrään tunnin ennen nukkumaanmenoa, laitteista vapaaksi, ajaksi koko perheellemme. Uskotko, että koemme vetäytymisen tunteen, jos irtaudumme niin äkillisesti? Aluksi se voi olla haastavaa, mutta pitkän aikavälin hyödyt mielenterveydellemme ovat kiistattomat. Siirrän mobiililaitteemme eri huoneeseen, jotta ilmoitusten tarkistaminen ei houkuttele. Voisimme myös löytää uudelleen lautapelien pelaamisen tai perinteisten harrastusten ilon. Se olisi loistava tapa viettää vapaa-aikaamme vuorovaikutteisemmin ja sosiaalisemmin. Odotan innolla digitaalisen kohinan vähenemisen tuomaa selkeyttä ja rauhaa. On tärkeää olla teknologiamme mestareita sen sijaan, että antaisimme sen hallita meitä. Aloitan poistamalla käytöstä kaikki ei-välttämättömät hälytykset työ- ja henkilökohtaisissa laitteissani tänä iltana. Se on hyvin käytännöllinen ensimmäinen askel kohti aikamme ja kognitiivisen keskittymisemme takaisin ottamista. Tunnen oloni jo rennommaksi pelkästään päätettyäni priorisoida tosielämän vuorovaikutusta. Olen varma, että tämä uusi tapa johtaa tasapainoisempaan ja täyteläisempään elämään meille. Oppitunti 23. Matka-arviot. Olen löytänyt kohteen, joka tarjoaa erilaisia historiallisia nähtävyyksiä ja jolla on hyvät arvostelut verkossa. Onko sinulla koskaan ollut huonoa kokemusta sijainnista, joka näytti mainoksissa täydelliseltä? Kävin kerran lomakeskuksessa, joka käytti harhaanjohtavia valokuvia peittääkseen nykyaikaisten mukavuuksiensa puutteen. Vertaisarviointeihin turvautuminen on trendikästä, mutta joskus ne voivat olla hyvin subjektiivisia. Instagram-kelpoisia paikkoja ympäröi paljon hypeä, mutta todellinen kokemus on usein kiistanalainen ja pettymys. On erittäin tärkeää vertailla tietoja useilla alustoilla varmistaaksemme saamiemme tietojen oikeellisuuden. Tutkin paikallisliikenteen turvallisuutta ja siisteyttä koskevan palautteen. Pitäisikö mielestäsi valita hotelli kaupungin keskustassa vai syrjäisempänä?
Keskeinen sijainti antaa meille mahdollisuuden käydä tärkeimmillä nähtävyyksillä tuhlaamatta aikaa pitkiin työmatkoihin. Tarkistan myös, osaako henkilökunta englantia, jotta kommunikointimme olisi helpompaa. Se varmasti tehostaisi vuorovaikutustamme paikallisten palvelualojen kanssa. Olen iloinen, että teemme niin perusteellista taustatutkimusta ennen matkabudjetin sitomista. Onnistunut matka on huolellisen suunnittelun ja realistisen odotusten arvioinnin tulos. Toivon löytäväni tasapainon suosittujen maamerkkien ja kaupungin hiljaisempien, vähemmän tutkittujen alueiden välillä. Käytämme ensimmäisenä päivänä ammattitaitoista opaasta tutustuaksemme kaupunkiin. Se kuulostaa järkevältä strategialta, joka auttaa meitä navigoimaan alueella luottavaisemmin. Alan nyt varata lentoja, kun olemme päässeet yhteisymmärrykseen lopullisesta matkasuunnitelmasta. Pakkaan matkatavarani tänä viikonloppuna varmistaakseni, että olen valmis lähtöömme ensi perjantaina. Odotan innolla, että pääsemme tutustumaan uuteen kulttuuriin ja sen ainutlaatuiseen historialliseen perintöön. Oppitunti 24. Digitaalinen yksityisyys. Tässä laaja-alaisen tiedonkeruun aikakaudessa henkilötietojemme suojaaminen on pakollinen tehtävä. Myös alustan tietosuojakäytäntöjen ymmärtäminen auttaa. Mielestäni meidän on oltava erittäin varovaisia. Samaa mieltä. Meidän tulisi olla tietoisia siitä, kuka voi nähdä henkilötietojamme ja miten yritykset niitä käyttävät. Käyttäjätietojen myyminen kolmannen osapuolen mainosyrityksille on yhä tietoisempi. Ilmaisten palveluiden käyttöä ympäröi paljon hypeä, mutta käyttäjä on usein näiden tapahtumien tuote. On kiistanalaista, onko täydellinen digitaalinen yksityisyys edes mahdollista toisiinsa yhteydessä olevien laitteiden maailmassa. Voimme merkittävästi vähentää riskiämme käyttämällä salattua viestintää ja monimutkaisia, yksilöllisiä salasanoja. Suositteletko salasananhallintaohjelman käyttöä suuren tilimääräni hallintaan? Se on tehokkain tapa ylläpitää korkeaa turvallisuutta ilman, että tarvitsee muistaa jokaista yksityiskohtaa. Aion myös ottaa kaksivaiheisen todennuksen käyttöön kaikissa akateemisissa ja talousprofiileissani tänään. Se lisää elintärkeän suojakerroksen, jota luvattomien henkilöiden on erittäin vaikea ohittaa. Olen huolissani siitä, kuinka paljon tietoa olen aiemmin jakanut sosiaalisessa mediassa. Sinun tulisi tehdä perusteellinen tarkistus aiemmista julkaisuistasi ja poistaa niistä kaikki arkaluontoiset tiedot. Aion myös säätää asetuksiani varmistaakseni, että vain vahvistetut yhteyshenkilöni voivat nähdä toimintani. Valppaus on turvallisuuden hinta jatkuvasti kehittyvässä ja uusia uhkia esittävässä toimintaympäristössä. Arvostan ammattimaista näkemystäsi. Tunnen oloni paljon turvallisemmaksi nyt, kun minulla on selkeä suunnitelma. On ilo auttaa sinua navigoimaan nykyaikaisen digitaalisen ympäristön monimutkaisuudessa. Aloitan digitaalisten tilieni tarkastuksen heti, kun olen saanut tämän yliopistotehtävän valmiiksi. Olen käytettävissä vastaamaan kaikkiin teknisiin kysymyksiin, joita saattaa ilmetä tietoturvatarkastuksen aikana. Oppitunti 25. Liiketoiminnan kukoistus. Olen seurannut uuden yrityksesi kehitystä suurella ammatillisella mielenkiinnolla. Se on kiitettävää. Olen innoissani nähdessäni yrityksesi kukoistavan myös tulevana vuonna. Kiitos. Onnea tulevaan tuotelanseeraukseesi, sillä uskon siinä olevan merkittävää potentiaalia. Trendikkäästi keskitytään kestäviin liiketoimintamalleihin, jotka asettavat yhteiskuntavastuun voiton edelle. Mullistavista startup-yrityksistä puhutaan paljon,
mutta vankka eettinen perusta on kiistanalainen välttämättömyys. Uskon, että rehellisyys asiakkaita kohtaan on tärkein tekijä pitkän aikavälin menestyksen saavuttamiseksi. Koetko, että yliopistokoulutuksesi antoi sinulle johtamiseen tarvittavia käytännön taitoja? Se tarjosi teoreettisen viitekehyksen, mutta todellinen johtamiskokemus on paljon vaativampi. Esittelen teille joitakin kollegoitani, joilla on laaja kokemus vähittäiskaupasta. Se olisi minulle loistava tilaisuus oppia niiltä, jotka ovat jo menestyneet. Verkostoituminen ei ole pelkkää korttien vaihtamista, vaan kyse on molempia osapuolia hyödyttävien suhteiden rakentamisesta. Valmistelen lyhyen esityksen, jossa esittelen yritykseni mission ja tulevaisuuden kasvusuunnitelmat. Muista korostaa ainutlaatuista arvolupausta, joka erottaa yrityksesi kilpailijoista. Olen erittäin motivoitunut työskentelemään ahkerasti ja vaikuttamaan positiivisesti paikalliseen talouteen työni kautta. Innostuksesi on tarttuvaa ja toimii varmasti katalysaattorina tuleville saavutuksillesi. Toivon voivani tarjota pian työmahdollisuuksia muillekin nuorille vastavalmistuneille yhteisössämme. Se on erittäin kunnianhimoinen ja jalo tavoite, joka heijastaa sitoutumistasi yhteiseen hyvään. Jatkan liiketoimintastrategiani hiomista tänään teiltä saamani palautteen pohjalta. Olen varma, että sinnikkyytesi ja visionäärisyytesi johtavat erittäin menestyksekkääseen ammatilliseen tulevaisuuteen.